Päivää, pikkuiset pastarmiinit. Paviljongissa pikkupossu. Pullaa, päivä pullaa pureksii. Penteleen pirteä päivä. Pistän palaamaan paaderon pikaisesti. Päivän päättyessä Brasilia pelaa palloa Preussin poikien puolustaessa. Panen pikkusormen peliin Brasilian puolesta. Pikkupossu pistää pullaa pimentoon. Päälle pikkaisen palan painiketta. Perin piristävää. Paketoin pieneen pakettiin pimeässä pikkuhousuni. Pistän postiin. Pihanpojat pitkään pörräsivät päissään. Palolaitoksen pimeä paloauto puhalsi puhuksiin pikkupaloon. Pehmeä paketti piristäisi päivääni pitkälti. Pitäisi puksauttaa pirteää piikkaa päivän valossa. Piika pehmensi pahan pojan pillun pihtailussa. Pari puuta pitäisi palastella pihan pilkkeeksi. Pissasin pataan pihan perällä. Poikkeuksellisesti pimeässä. Biisien puolittaiseen plagiointiin perustui pullo parasta pöytään päivän päätteeksi. Pieru piristää päivää, paitsi paskainen. Pyäk! Panen pillit pussiin, painon pitkäkseni. Pirteätä perjantaita parin päivän päästä.